Nyt nukutaan. Meillä on pitkä matka edessämme huomenna. Tahdon jäädä viidakkoon. Et pärjäisi päivääkään. Minä en pelkää. Osaan kyllä huolehtia itsestäni. Kassuloinen ihmispentu. Kassuloinen poika. Jätä minut rauhaan. Mitä juuri minun pitäisikin, mutta sitä et tee. Ai nyt kiltiä, mene nukkumaan. Nuku. Nuku. Baba, Kiira. Ei kannata väitellä enää. Ei sanaakaan ennen aamua. Ei tule olemaan tällä aamulla. Tietysti tulee. Ai, varo luitani. Olet juuri tehnyt typerän erehdyksen. Ei. Erehdyksen. Katso minua silmiin, kun katson sinua. Ei, molempiin silmiin, jos sallit. Olet juuri sinetöinyt kohtalosi. Katso, Bagheera! Katso! Bagheera! Bagheera! Odotapas, kunhan saat sinut puristukseni. Oh. Katso, Bagheera, hänellä on solmu hännässä. Hänellä on solmu hännässä. Päällä tulee hidastuttamaan liukumistani. Vaini, sinäkö muka pystyisit huolehtimaan itsestäsi ja sinä siis haluat jäädä viidakkoon vai kuinka? Kyllä, haluan jäädä viidakkoon. No niin, viimeisen kerran, mene nyt nukkumaan.